Tähän mennessä Spexissä mukana oleminen on ollut aika jännää. Ekaa kertaa on tosiaan tässä mukana. Ja on ollut tosi kivaa. Meitä on hirveän kiva porukka tässä kasassa. Ja se, mikä tässä on ehkä kaikista kivointa, että mä en ole tällaista tehnyt aikaisemmin. Mä oon viulua soittanut, mutta nyt lähdin tällaiseen musikaalihenkiseen produktioon mukaan, niin on jotain niin kuin ihan uutta. No, Spexibändissä on mun mielestä ainakin, tässä on enemmän liikkuvia osia ja se, että biisit on vaihtelevia, niin se tekee tästä ehkä vähän erilaista mitä normaalissa bändissä. Ja varsinkin viulistina saa soitella niin kuin erityyppisiä kappaleita mitä ehkä normaalisti, niin se on kivaa. No, me ollaan omasta mielestämme tosi hauskoja. Et mun mielestä tää kuvastaa aika hyvin iso osa tästä käsiksestä. Tätä on tehty kyllä ihan rohkeasti kieli siellä poskessa ja kitalaessa ja minne se nyt ikinä on päässytkään. Tämä on kyllä vaikea. Mä en osaa yhtään arvioida, että mikä on spoileri ja mikä ei. Niin. Mutta kyllä tässä on niinku kunnianhimoa tosi paljon ja mun mielestä me ollaan käytetty tosi paljon vaivannäköä ja huolta tähän. Et mä haluaisin itse ainakin päästä näkemään tämän tarinan, jos en olisi tekemässä. Joo. Mielenkiinnolla odotan, että mitä tapahtuu kyllä lavalla tämän suhteen. Joo, niin. Tuskaa. No ei ole tuskaa, mutta se on tosi väsyttävää ja se on 90% duunia ja 10% keksimistä. Joo. Mun mielestä on niin kuin omalla tavallaan tosi hyvää ja sellaista luovaa, tasapainottavaa työtä niin kuin sen tieteellisen arjen sivuun. Joo. Ja mun mielestä se mikä on kiva tässä on se, että toisin kuin joku niin kuin piirtäminen tai tanssi, niin sitä ei tarvii harrastaa 8 vuotta ennen kuin saa siedettävää jälkeä. Vaan että tässä niin kuin riittää, että on semmoinen oma idea siitä, että mitä mä haluaisin nähdä siellä lavalla, mitä mä haluan kirjoittaa, mitä mä haluan kertoa, mikä on vitsi, mistä mä nauttisin, niin mä voin kirjoittaa tän nyt muille. Ja se on tosi tyydyttävää. Että tästä tulee niin kuin, ikinä ennen en ole käsistä kirjoittanut ja musta edelleenkin tuntuu, että on niin kuin ihan legitiimisti ok vähintäänkin. Ja sama ei voi sanoa, niin kun mä ekaa kertaa kokeilin tanssia. No, ennen kuin mä itse lähdin Spexiin, niin mä olin nähnyt muistaakseni ehkä yhden Spexin, taisi olla Valtsikan, ja sitten ton Kumpulan ekan Spexin. Eka Speksi oli niin hyvä, että tuli kyllä semmoinen olo, että toi on semmoinen kokemus, minkä haluaa opiskelun aikana vielä saada, niin rohkaistuin sitten lähtemään mukaan. No siis, ne omstartit on ehkä semmosia, että niitä tavallaan samaan aikaan odottaa tosi innolla ja sit pelkää. Mut sit ois se Speksi aika tylsä ilman niitä omstartteja, että kyllä ne kuitenkin on se suola, niin samalla niinku odotin kyllä innolla, että niitä alkaa tulla. Ja me ei ihan hirveästi harjoiteltu niitä etukäteen, niin ne oikeat omstartit tuli sit ehkä eniten just siellä vasta ekassa esityksessä. Ja ei niitä kyllä ehdi silleen pelätä, koska ne vaan tulee ja sit sun vaan pitää jo tehdä jotain tai sit sä oot jo jäätynyt. No siis tässä produktiossa se nyt näkyy sillä, että aluksi mä olin mukana katsomassa yhteistreenejä. Mä olin aluksi tutustunut käsikirjoitukseen, yrittänyt opetella sitä ulkoa ja sitten kävin katsomassa vähän, että miten se näkyy lavalla ja suunnittelin vähän sen perusteella, että millaisia valoja tehdään. Mutta se mun suurin osa töissä tapahtui vasta siinä vaiheessa, kun mentiin ihan itse esiintymispaikalle. Eli parina vikana päivänä ennen esitystä, jolloin mä sitten koodasin kohtauksittain valoja. Mä tykkään siitä fiiliksestä, mikä on esitysten aikana. Silleen, että on hauskoja omstartteja, millä nauraa ja on yllättäviä tilanteita. Ja sitten on se yleisön reaktiot ja sitten tulee se fiilis sieltä lavalta ja sitten on itsekin siinä. Niin kuin, on se flow-tila päällä, ehkä se siitä tykkää.
lähtekää mukaan. Kyllä tämä ihan kiva puuha on. Suosittelen kyllä kaikille ehdottomasti, vaikka vähän tuntuisikin jännittävältä. Ihan rohkeasti vaan kaikki mukaan, ihan niin kuin ehdottomasti kannattaa. Ei tarvi olla mikään niin kuin luonnonlahjakkuus tai maailman taitavin. Että kyllä niin kuin ehdottomasti kannattaa lähteä mukaan, kaikille löytyy aina joku juttu.